Hei ja tervetuloa uutisiin. Tänään meillä on haastattelussa The Violet LPS:n sarjasta, Vampire Cat-sarjasta siis, itse Vanessa, mutta hän tulee pian myöhemmin. Me kyselemme häneltä jonkun verran kysymyksiä siis. Ja kysymme siis vielä ainakin semmoista, että miten kaverit ovat suhtautuneet. Mutta eiköhän meidän pitäisi kutsua nyt itse Vanessa paikalle, että hän nyt selventäisi meille nämä näihin kysymyksiin liittyvät asiat. Eli kutsukaa vaan Vanessa paikalle. Niin. Hei, Vanessa, tuu! Juu, tulossa. Noin. Olen tässä. Niin, mitä haluaisittekaan siis kysyä minulta? Eli halusimme kysyä sinulta ainakin sellaista, että miten itse olet suhtautunut tähän julkisuuden tai tämän sarjan tuomaan julkisuuteen? No, minä ainakin suhtaudun siihen oikein hyvin, että en ota semmoisia ihmeellisiä juttuja, että apua, mitäköhän nyt tapahtuu, että ei kai mitään tapahdu, että en ota sitä niin raskaasti. Että kyllä minä siihen positiivisesti olen suhtautunut. Okei, ja entä sitten kaverisi? Mitenkäs he ovat sitten suhtautuneet siihen? No, ainakin paras kaverini sanoi, että hyvin, mutta kyllä minä luulen, että heitä vähän jännittää, että jos tulee, että ei kai minusta muutu mitenkään erilaista. Että he vähän jännittävät, mutta toivottavasti sekin menee ohi. Että en usko, että he hermoilevat sen takia. Kyllä hekin ovat ottaneet sen ihan hyvin positiivisesti. Jahas. No isälläsi siis on se koulu. Kyllä, isäni omistaa siis sen Iven koulun, mitä käymme. Niin, että hän omistaa sen koulun. Mitä halusittekaan kysyä siitä? No, halusin kysyä vain semmoista, että onko sinulla siis mitään poikaystävää tai mitään? Ei valitettavasti ole, mutta kyllä minä haluaisin. Tuskin kukaan tämmöistä veren imiä haluaisi ottaa. Niin. No saanko kysyä äidistäsi jotain? Et saa. En halua, että hänestä puhutaan mitään. No hyvä on. Eli jätetään se kohta pois täältä. Mä oon täällä listani viivan yli sitten, mitä ollaan käyty. Ja sitten mitä en saa kysyä. Okei. No onko sitten meillä loppuu itse asiassa aika pian aika, mutta olikohan minulla muuta asiaa? Minä en itse asiassa valitettavasti tiedä, koska olen haastateltavana, niin en tiedä, onko sinulla mitään kysymyksiä enempää, mutta niin, etkö halua kysyä mitään, että miten minulla on tai jotain tämmöistä. No, juotko sinä siis ihmisten verta? No valitettavasti, vaikka isä kieltääkin sen, mutta on aika inhottava myöntää, että kyllä. Mitäs siitä tapahtuu, kun alaikäinen juo sitä, kun eikö aikuiset vain saisi juoda? Eikö se ole vähän niin kuin alkoholia? Kyllä, se on tavallaan kuin alkoholia. Eli siis me alaikäiset emme saisi juoda sitä, sillä tulemme siitä masentuneeksi. Hyvin masentuneeksi. Mutta älkää nyt kyselkö siitä enempää, vai jatketaanko jotain, että se aika lopu. No vaan. Miten olet sisustellut huoneesi? Kysytään nyt se vaikka viimeisenä kysymyksenä. No minä olen sisustanut sen hyvin punaiseksi ja vähän kissamaiseksi, koska me olemme siis, niin sanotusti veren imiöitä, niin meillä ei ole tavallisia huoneita, että meillä on vähän semmoiset erikoiset. Hyvä on. Kiitos Vanessa tästä haastattelusta ja ulko-ovi on tuolla käytävällä, että
Kiitos haastattelusta ja näkemiin. Kiitos itsellesi. Hei hei. Sellainen haastattelu Vanessan kanssa. Että tämä haastattelu päättyy tähän näin. Ja toivon, että näemme sitten seuraavan uutisten parissa. Hei hei ja kiitos kun katsoitte tämän haastattelun. Hei hei ja kiitos vielä Vanessalle tuosta. Moikka!